No terve. Minulla aika paljon tulee kyselyitä, että mitä minun jalalle on tapahtunut. Ja myöskin on saanut sitten ihan pyyntöjä ja ehdotuksia, että voisinko minä tehdä siitä aiheesta videon. Mullahan on siis tuossa oikeassa jalassa tuo sääriproteesi ja sen kanssa on touhuillut näillä kaikilla videoilla tässä. Ja monilla se tietysti on kiinnittänyt huomioon ja se on varmaan ihan normaaliikin, että se sitten kiinnostaa, että mitähän tuossa on oikein päässyt tapahtumaan. No, minulla on kyllä ollut nyt mielessä jo pitemmän aikaa, että siitä aiheesta pitää tehdä video. Ja nyt kun teitä seuraajia ja tilaajiakin on jo kertynyt jonkun verran tuohon, niin ajattelin, että olisi varmaan ihan hyvä nyt sitten avata vähän että mikä homma tuossa taustalla nyt sitten on. Tässä on nyt ollut sen verran pakkasta ja pikkusen olin kippeenäkin tossa. Ja nyt tässä ei kehtaa nyt sen verran raskaampiin hommiin lähteä ja pitää mökkejä lämmitellä, niin ajattelin, että tässähän sitä voi mökin lämmityksen lomassa vaikka vähän tätä tarinaa nyt sitten ruveta kertomaan. Siitähän tulee nyt 13 vuotta. Eli palataan tonne maaliskuun 22. päivään 2011. Ja mä olin silloin 21-vuotinen. Joo, silloin oli semmonen aika lämmin keväinen päivä jo alkoi olla, tai oli tainnut olla jo useampikin päivä. Ja tuossa oli sitten tuosta meidän tieltä niin kuin polainen alkanut pettää ja siinä autolla liikkuminen rupesi olla vähän vaikeeta. Ja meistä ajattelin, että me lähden traktorilla Lingon kanssa vähän pyyhkäsemään niitä loskia pois siitä tieltä, että pääsee kulkemaan. Mutta käy vähän kurkkaamassa nyt että minkälainen vehe siinä nyt oikein sitten oli kyseessä, millä hommiin lähdettiin. Täältähän tämä löytyy. Elikkäs juurikin nimenomaan kyseinen linko, tämä linko, on se, joka meikäläiseltä jalan nappasi. Tämä oli siihen aikaan vähän huonommassa maalissa ja terissään, mutta muuten juurikin tämä kapistus. Tuosta se tosiaan sitten jalka sisälle meni ja tuolta se melkein lenti ulos. Kumppari sieltä lenti vastapuolen mehtään, mutta muuten jalka säilyi vielä paloina siellä sisällä. Ja itse asiassa traktorinakin niin oli vastaava malli Zetori 6045. Se oli meidän isän vanha Zetori ja se tuli sitten hävitettyyn pois jossain vaiheessa sen tapaturman jälkeen ja ostin silloin tämän kyseisen Zetorin. Se oli vähän huonommassa kunnossa se entinen, että mutta tääkään ei ole nyt sitten minun omistuksessa enää. Tää lähti sitten Jontikan tieltä pois, niin kuin ei tämä linkokaan. Mutta lähipiirissä on molemmat. Sen verran nyt siitä tosiaan, että tämähän niinku traktori oli käynnissä tietenkin. Jäi vissiin aika lailla tyhjäkäynnille. Ja linko oli nyt sitten jostain syystä pyörimässä ja jostain syystä menin sinne jalkaanikin syöttämään. En tiedä sitten. Zetorissa on tällainen parikytkin täällä, joka tämä vedetään ylös, niin silloinhan se ulosotto pysähtyy. Sen voi sillä niin kuin väliaikaisesti pyssäyttää. Tai en tiedä, olinko sitten vetänyt tuota ylös ja se ei ollut jostain syystä lukittunut esimerkiksi. Tai oliko vaan sitten jäänyt vetämättä. Mutta käydään vielä katsomassa vähän sitä paikkaa, missä se tapahtui. Jotakuinkin näillä paikkeilla oltiin tässä. Ja tästähän lähtee loivasti
nousemaan tonne ja sitten vähän jyrkkenee tuolla meidän pihan kohdalla. Eli sellainen 200 metriä on nyt tästä tonne kotipihan matka. Ja tässä se linko sitten aika lailla tukkeutui ja hyppäsin traktorista pois ja tosiaan niin menin sitten jalalla sitä aukaisemaan. Ja siihen potkasin ja muistan sen, että semmonen niinku tärähys vaan tuntui ja yritin vetästä jalkaa pois ja siinä sitten aika nopeasti sen tajus, että nyt kävi pahasti. Kävin kuulumaan lorinaa sinne lingon sisään. En tiedä oliko verestä vai märkäähän se oli se lumikin silloin, että valuuko vesi, varmaan molempia. Mutta ensimmäisenä rupesin sitten katsomaan, että no onko minulla vyötä housuissa. Ei mitään. Ei ollut kumpparit jalassa, että ei ollut edes kengissä naruja mitä ottaa irti, että nyt pitää saada jalkaan sidettä vedettyä. Ja puhelin oli onneksi taskussa. Soitin sitten äitille siitä tohon kotipihaan. Onneksi vastas. Sanoi, että nyt tuokee narru ja soittakee apua, että nyt on jalka, sanoinko jotenkin, että jalka on irti tai jalka on revennyt. No kuitenkin siinä oli sitten vähän niinku odottava aika pitkiä minuutteja ootella. Äiti sitten siskon kanssa siitä tuli ja onneksi oli puhelin mukana ja onneksi vastasivat. Toivat riimuu sitten siihen ja vejettiin siihen jalan ympärille, että sai vähän kiristystä, että nyt ei ihan heti vuoda kuiviin ja sit vaan odottelemaan apuja. Sen nyt lähinnä muistaa, että tuskat oli aika kovat. Siihen oikeastaan sit kaaduin niinku selälleen ja jalka jäi kiinni sinne linkoon. Se niinku ilmeisesti housun lahetta vetää sinne aika tiukkaan ja ei jalka oli aika murskana vissiin siinä mössönä, että ei se siitä enää hyvin kiinni roikkunut. Äiti sitten, just tänään siitä puhuttiin, niin äiti yritti tavallaan lingon vastapuolelta sitten käsillä painaa sitä. Se sai sen verran sitä vappautettua, että minä pikkusen pääsin siihen, että en ihan roikkunut siinä lingossa, vaan pystyn tosiaan sitten makkailemaan siinä maassa, mutta ei käyty sen enempää sitten siinä minun irrottelemaan kuitenkaan ennen kuin apu saapui paikalle. Tänään just tuossa muisteltiin sitä, että äitillä oli seuraavana päivänä, ei mennä sängystä päästä ylös, oli kylki niin kippeenä, niin oli tosiaan tuo ilmeisesti kylkiluu murtunut ja sanoi hän jälkikäteen muistaa, miten kun hän painoi sieltä lingosta, niin semmoinen napsahus tuntui kyleessä, että olisiko sitten niin kuin kyynärpäätä vasten tai jotenkin. Ei varmaan niin tarkkaa muistikuvaa nyt siitä sitten ole, mutta näin. Mutta näillä paikkeilla tosiaan oltiin. Ja muistaakseni myöhemmin kuulin vähän niitä aikoja, niin taisi olla, että ensivasteyksikkö, olikohan 14 minuuttia kun saapui tuosta Kesälahdelta vai 18. No siitä on sellainen 14 kilometriä matkaa kuitenkin siihen paloasemalle, että aika rivakkaa tulivat sitten paikalle ja ambulanssi taisi olla 28 minuuttia. Tuli kai Kitteeltä, josta on 30 kilometriä tähän matkaan. Ja sen muistan sitten, kun ambulanssin ääni kuului, tai ambulanssi saapui tähän, niin samaan aikaan rupesi tuo Mediheli ääni kuulumaan tuosta yläpuolelta.
semmoiset muistikuvat minulla on. Ja se on Joroisista lähtenyt sitten se Mediheli. Sellainen niin kun tuuri siinä sattui, että naapureilla sattui olemaan just siihen aikaan tuolla remontti siellä mäen päällä menossa. Ja heillä oli siihen pellolle aurattu vähän kenttää rakennustarvikkeille ja muille, niin pääsi sitten se Mediheli hyvin laskeutumaan siihen, että siinä oli semmoinen aika sopiva kenttä sille sitten laskeutuu. Ja no, ensivasteyksikkö tuli ja muistan sitten ensimmäisenä sen, jollain kapulallahan ne veti sitä kiristyssidettä siihen tiukemmalle ja se oli, sitten tuntui nimittäin ja kovasti. Sen niin kuin muistaa, se jäi jotenkin mieleen siitä. Mutta samalla oli kuitenkin sitten taas semmoinen helpottunut olo, että no nyt tässä on kuitenkin auttajat paikalla, että vähän niin kuin tietyllä tavalla sai rentoutua, jos siinä nyt, se nyt ei ole ehkä ihan oikea sana, mutta kuitenkin sillä tavalla, että nyt me on niin kuin ammattilaisten käsissä, että hyö tekee nyt sen, mikä tehtävissä on. No siinä sitten tipat ja muut paikalleen ja muistan kun siinä selällään makasin tuossa maassa ja sitten rupesi niin kuin aivan tautisesti kylmämään ja se niin kuin tuli sitten mieleen, että tämä ei ole hyvä merkki, että jostain niin kuin sotaelokuvista varmaan jäänyt se, että sitten kun alkaa kylmämään, niin sitten ollaan niin kuin aika huonossa tilanteessa. Taisin siinä äitillekin sanoa silloin, että nyt taitaa lähtö tulla. Mutta siitä päästiin sitten jatkamaan. Nostivat minut siihen paareille ja ambulanssiin ja se oli aika jäätävää tuskaa kyllä ne kaikki pienetkin liikkeet ja heilahukset mitä siinä sitten oli. Ja mentiin siihen ambulanssiin ja sen niin kuin jäi mieleen, että se 3 kertaa tohon mäkkeen sammu siihen sohjoon se ambulanssi. Ja muistaakseni sitä miettivät siinä, että joutuvatko paloautolla hinnaamaan se ambulanssin tonne ylös sitten. Mutta kyllä myös sinne päästiin rämpimään sinne ylös ja se me muista, että joka kerta kun se sammui, kun se ambulanssi vähän heilahteli, niin se tuntui. Eli jotenkin siitä varmaan jäi se mieleen, että se sammahteli se ambulanssi. No siitä sitten Medihelli siellä mäen päällä ja oikeastaan vielä siinä vaiheessa kun Medihelliin mentiin, niin ei ollut tietoa, että lähdetäänkö Töölöön vai tonne Kuopioon. Ja äitille oli niinku vaan sanottu, että ei vielä tiedä tässä vaiheessa. Mutta Töölöönhän se matka sitten lopulta kävi. No, matka jatkui siitä sitten Medihelillä kohti Helsinkiä. Ja Töölössä ei ole helikopterilaskeutumiskenttää, niin laskeuttiin sitten Meilaheen tonne sairaalaan. Ja olin niinku tajuissa aika hyvät muistikuvat on siihen asti. Ja muistan kun sitten siinä Medihelistä siirrettiin tonne ambulanssiin, että lähdetään siitä Töölöön. Niin siinä melkein heti kohta ambulanssimatkalla katkesi nuo muistikuvat, että siinä niinku pimeeni. Ilmeisesti en kuitenkaan menettänyt tajuntaa, että myöhemmistä raportista luin, niin siinä luki, että potilas oli sekaava, kun se saapui sinne Töölöön, että jollain tavalla tajuissaan vielä oltiin. Mutta sitten myöhemmin tapasin yhtä hoitajaa, joka oli silloin siellä tapaturma-asemalla vastaanottamassa, niin hän sanoi, että oli paineet aika nollissa, että pienestä kiinni olisi ollut, että olisi henki lähtenyt siinä rytäkässä. Mutta ilmeisesti nyt sitten kuitenkin se kohtalaisen hyvä kunto oli siihen aikaan, kun harrastin hiihtoa ja vähän kilpailinkin ja olin pari maratoniakin siinä pari edellisvuoden aikana juossut, niin se nyt auttoi kai siinä selviytymisessä sitten.
Mutta joo, seuraavan kerran muistan, tuli muistikuvat. Mie luulin, että onko mie leikkaussalissa, kun kuulin vaan niinku hälinää ympärillä ja sitten yritin niinku pikkasen, en pystynyt liikuttamaan mitään, pikkasen sit sai silmää avattu ja rautettu, että ei hitsi, nyt me on niinku leikkauksessa ja me on hereillä enkä pysty liikkumaan ja minua leikataan. Sitten kuului kohta, että potilas on hereillä ja sitten vinttipi meni taas. No siitä sitten kuulin myöhemmin kanssa, että minä kysyin siltä samalta hoitajalta, että joka aikaisemmin sanoi, että paineet aika nollissa, niin minä kysyin, että no heräsinkö me, olinko me leikkauksessa vai mitä, niin se sanoi, että ei, että se olit siinä tapaturma-asemalla semmoisessa kevyessä horroksessa, että vakkautettiin niitä elintoimintoja, verta pumpattiin ja näin, että pystyi sitten alkaa operoimaan siinä myöhemmin. No joo, siinä sitten kun vinttipi meni taas, niin seuraava herätys olikin teho-osastolta. Ja se oli aika karu. On vähän niinku hatarat nuo muistikuvat siitä kyllä teho-osastoajoista muuten kuin, että sen alkuajan muistaa melkein parhaiten kun heräsin ja oli niin jäätävät kivut jalassa ja siinä niinku tajus sitten, että kyllä se jalka nyt meni. Muistaakseni oli ihan alussa vielä vähän silleen, että en halunnut edes kahtoa koko jalkaa. Että jonkunlainen semmoinen reaktio, mutta se oli aika pökkyräistä aikaa. Mutta kivut oli niin tautiset ja minä sitten niistä jouduin valittamaan ja ne sitten sanoo, että kun ei pysty enää antamaan enempää kipulääkettä, että sulta taju lähtee, jos enemmän annetaan. Ja siinä varmaan nyt sitten sen ekan päivän aikana tai joitakin tunteja ja jossain vaiheessa sitten joku kirurgi tai vastaava tuli ja se sanoi, että nyt täytyy niinku avata tuo paketti, että ei kyllä tuolla niinku lääkemäärällä niin pitäisi ruveta jo se kipu hellittämään. Ja mullahan oli tässä siis semmonen paketti ympärillä ja siinä sellainen sieni tai suti päällä ja siihen letku, joka imi sit sitä kudosnestettä pois. Mitä se eritti, kun se jalka turposi ja ne avasi sen sitten ja sitten huomasivat, että siinä on hermo ihan jäänyt siihen lihaksen pintaan ja se letku imii suoraan sitä hermoa siinä. Siinä en muista, miten se, vietinkö ihan leikkaukseen vai operoiko ne siinä, mutta jotenkin kuitenkin siinä sitten huumattiin, en muista enää siitä mitään. Mutta sen muistan, että sitten sen operaation jälkeen, kun heräsin, niin kivut helpotti aika paljon, koska niitä ei saanut niinku mitenkään kuriin niitä aikaisemmin. Sitten pystyi niinku tosiaan jotenkin olemaan. Mä muistan, että teho-osastolla minä vietin sitten varmaan joku muutama, oisinko 4-5 päivää, kun sitten alkoi olla sen verran vakkaat ne elintoiminnot, että pystyvät siirtämään osastolle. Ja oikeastaan koko aika Töölösairaalassa niin meni sellainen reilu 4 viikkoa taisin olla siellä. Siinä aikana tehtiin operaatioita. Suurin ongelma minulla ja aluksi oli se, että saataisiin säilytettyä tämä oma polviniveli. Kun sitä jäi tosi vähän sitä luuta ja lihakset oli reppeytynyt siitä ympäriltä ja mulla se luun pää oli siinä näkyvissä. Se oli se ongelma siinä sitten, mitä piti käydä ratkaisemaan. Ja ne sitten suunnittelivat sellaisen mikrokirurgisen leikkauksen, eli otetaan lihasta ja tätä ihoa muualta kehosta ja liitetään verisuonet sitten siinä toisiinsa ja sillä saataisiin peitettyä se. No se operaatio sitten tehtiin ja aluksi oli tarkoitus, että se otetaan tästä
jalasta se lihas. Toinen vaihtoehto on tää kylki. Ja ne jollain mittaili niitä verisuonia ja muita ja ei kun operaatio. Ja seuraavana päivänä sitten heräsin, tai seuraavan kerran kun heräsin leikkauksesta, en oikein aina muista oliko päivä vai yö, mutta kuitenkin taisi olla joku 8 tunnin leikkaus. Ja muistan sen, että olin sängyssä ja ei pystynyt kuin tätä oikeata kättä vaan vähän liikuttamaan ja mitään muuta ei, että tähän jalkaan koski ja tähän koski ja tähän niin kuin tälle puolelle koski, kättä koski. Ja siinä se sitten valkesi, että tämä jalanlihas, se oli aukastu ja yritetty laittaa, mutta se ei ollut jostain syystä siihen käynyt. No, se oli laitettu sinne takaisin ja ommeltu kiinni. Ja sitten mulla oli otettu täältä kyleestä se lihas ja iho ja se oli laitettu siihen. Siinä sitten heräsin ja siinä päivän aikana ne sitä kävi ihmettelemässä ja mittailemassa. Ja lopputulos oli, että se kuitenkin lähti sitten se siirretty lihaksen palaa menemään kuolioon ja ei kun taas leikkaukseen ja se poistui siitä. Ja sen jälkeen oli varmaan semmoset synkimmät hetket ja ajat vähän aikaa minulla mitä siinä sairaala-aikana oli, että vähän niinku toivo romahti niin sanotusti siinä hetkessä, kun tuokin homma meni pieleen, että mitäs nyt sitten seuraavaksi. Kuitenkin oli niinku itse jo sisäistänyt siinä vaiheessa, että se olisi aika tärkeää, jos saataisiin tuo oma polvinivel säilytetty, että ei tarvitse katkaista ylempää, mutta taisin siinä sitten jonkun ajan jälkeen jo itsekin sanoin jo tuskissani, että lyökkee tuosta ylempää poikki tuo jalka, että emme enää kestä tätä, mutta onneksi nyt lääkärit ei lähtenyt sitten siihen ja päättivät vielä yrittää. Lähdettiin sitten sillä kaavalla, että tästä kuorittiin ihoa tästä toisesta jalasta ja niillä ihon siirteillä peitettiin sitä lihasta, mikä oli näkyvissä siinä ilman ihoa. Ja sitten käytiin sitä seuraamaan, kun se turvotus laski, niin alkoi näyttää, että se luun pääkin jää sinne piiloon pikkuhiljaa. Ja niinhän siinä sitten rupesi käymään. Ja aikaa kuluu siinä sitten sairaalapedillä ja poiskin alkoi tehdä jo mieli, kun kivut oli saatu aika hyvin kuriin ja tulehukset ja nämä sillä lailla hallintaa, että ei ollut enää mitään hätää. Ja lopulta sitten koitti se päivä, että pääsi kotiin. No, eihän se tietenkään juhlaa ollut kotonakaan, että ei niinku heti alkuun ollut puhettakaan proteesin laitosta, kun siinä on ihosiirteet ja lihakset paljaana ja kaikki. Ja taisin melkein päivittää joka toinen päivä Kitteen terveyskeskuksessa ja hyösit siellä, teki sitä haavahoitoa ja vaihtovat sitteitä ja muita. Että asuin siihen aikaa siinä kohtalaisen lähellä, niin siitä oli hyvä käydä sitten paikan päällä hoidattamassa sitä. No, sitten kun ne alkoi ne ihosiirteet kiinnittymään ja jalka ei vuotanut enää hirveästi, niin päästiin pikkuhiljaa miettimään jo vähän proteesiasioitakin ja pääsin sitten proteesipajalle ja tehtiin ensimmäistä semmoista holkkiin nyt vähän, minkä nyt sai vähän siihen jalkaan ja tuon jalkaterään ja pikkuhiljaa niin kuin keppien kanssa sitten pääsin harjoittelemaan sitä käppäilyä ja siitä se sitten oikeastaan lähti aika nopeasti sulamaan se turvotus ja se hyvin niin kuin löysäksi alkoi mennä se nahka ja muuta. Siitä ehkä muutamia kuukausia sitten oli, kunnes sitten Töölössä kävin kontrollissa ja sitten he päätti, että nyt yritetään poistaa ne ihosiirteet ja vedetään sillä omalla iholla, mikä on jäljellä, niin se paketti umpeen. Ja se oli nyt sitten sellainen leikkaus, kun sen sai tehty, niin siitä oikeastaan lähti sitten se toipuminen käyntiin ja proteesin käyttö niin kuin täysillä käyntiin. Ja muistaakseni
minä sitten pääsin niinku proteesia käyttämään ja sitä uusittiin aika tiheeseen vielä, kun se tynkä muovautui ja turvotus laski ja se aina jäi väljäksi ja ei istunut ja niin pois. Muistaakseni, olisikohan ollut sitten vuoden kuluttua suunnilleen. Sitten tehtiin vielä yksi operaatio, jossa niin kiristettiin niitä ihoja, otettiin ihoa pois ja saatiin se semmoiseksi napakaksi paketiksi. Ja aika lailla se on nyt niin siltä jäljiltään ollut. Ja muutenhan tää on niin tietysti muovautunut ja proteeseita on tullut ja mennyt tässä matkan varrella. Toistakymmentä vuotta on kuitenkin näillä talsittu, niin siinä on aika monenlaista kerennyt kokeilemaan tähän. Mut nyt alkaa olla, että on niinku aika hyvät systeemit löytynyt tähän sitten. Mutta siinä on niinku karkeasti tämä tapaturma itsessään ja se toipuminen. Tietysti vielä voisi kertoa yksityiskohtaisemmin, mutta tämä on niinku aika lailla nyt tähän, mitä nyt tähän videoon saa mahtumaan, että ei kehtaa ihan monituntista tarinaa tästä tehdä, vaikka aika pitkä nyt taitaa tästä kuitenkin tulla sitten. Sen verran minä nyt voisin tässä tietysti esitellä vielä, kun nyt sitten saattaa joitakin kiinnostaa itsessään tää tynkä ja muuta, millainen tää on. Niin tämähän nyt on käytännössä tää mun proteesi. Tässä on hiilikuitu jalkaterä. Tällä hetkellä minulla on tässä tällainen alipainepumppu, joka sitten immee niin kuin letkuu pitkin täältä koko ajan ilmaa pois täältä holkista. Eli tää on niin kuin alipaineella vielä tarttuu, kun minulla on tässä tää lineri. Se on sellainen ilmatiivis. Sitten tosta saa sen vapautettuun sinne ilmaan menemään. Siellä on myös se tappikiinnitys, joka tosiaan vapautuu myös tällä samalla systeemillä. Mutta tää on tällainen systeemi, että tynkä hyppää täältä pois. Holkki on tällainen. Minä olen näitä itsekin muokkaillut vähän ja pieniä muokkauksia tehnyt ja joskus on tehnyt suurempiakin, mutta nyt ei ole tarvinnut viime aikoina, että tuo on aika hyvin istunut. Tässä sitten tähän väliin laitetaan tällaisia sukkia. Vähän sen mukaan, miten se tuo holkki istuu tähän tyngän päälle. Jos tuntuu väljältä, niin sitten laitetaan sukkaa. Meillä on näitä eri paksuisia, ohuempia, paksumpia. Sitten on sellaisia, mitkä on alaosasta paksumpia, yläosasta paksumpia. Ja tässä nyt on sitten tyngän päällä tää silikonituppi. Ja tämähän on ihan kans vaan rullaamalla tässä. Noin. Se lähtee noin pois. Päivittäinen pesu ihan saippualla vaan näihin ja illalla on rasvaillut tän tyngän. Tää on nyt sitten tän näköinen. Aika lailla tosta se nyt on niinku polven alapuolelta napsahtanut poikki. Täällä näkyy vielä näitä vanhoja arpia, mistä sitä sitten parsittiin kiinni, kun nämä ihot vedeltiin tähän. Tässä on nyt viimeisin. Minä pääsin 20 vuotta ilman suurempia ongelmia. Ja tässä on nyt sitten tuossa reilu vuosi sitten jouduttiin leikkaamaan. Mulla tuli eteeni sen verran paha tulehus tähän ja se kasvatti sellaisen tulehuskäytävän ja se jouduttiin sitten ihan leikkauksessa ottamaan pois. Se alkoi tuosta pienestä tulehuksesta ja me sitä sitten puristelin ja kävin siihen jonkun antibioottikuurinkin ja se vähän aikaa rauhoittui ja sitten se taas siitä lähti etenemään ja sopivasti kesä alkoi siinä, niin enhän me sitten malttanut niinku ilman proteeseja olla mitenkään ja oli pakko vaan painaa menemään yrittäjänä, kun ei siinä niinku hirveän helposti mehiläis hoitajia löydy. Eikä tietysti sitten tuohon mansikkapuolellekin. Puristelin mättää ulos ja söin puranaa ja
Sitten kun sain viimeiset elokuussa hunajat lingottuun, niin ihan viimeiset samana päivänä jalka turpos kuin potkupallo ja 40 kuume ja siitä sitten Joensuuhun keskussairaalalle. Ja se johti nyt sitten lopulta tuohon operaatioon. Sanotaan, että jos olisi ollut vanhat systeemit, niin en tiedä olisiko tuota tullut, että tuo muuttui jossain vaiheessa, että vakuutusyhtiötkin kävi kierrättämään. Pitää niin kuin julkisen terveydenhuollon kautta käydä nuo apuvälineyksikön kautta anomassa, että saatko uusia proteesia tai muuta, kun ennenhän se meni vaan niin, että menit proteesipajalle ja katsottiin, oliko tarve. Jos oli tarve, laitettiin sitten maksusitoumuspyyntöä sinne vakuutusyhtiön suuntaan ja vakuutusyhtiö sitten hyväksy tai hylkäs. Yleensä hyväksy, jos oli hyvät perustelut ja eihän niitä nyt tietysti ihan turhan takia anotakaan. Mutta hyö sitten halusi käydä kierrättämään sieltä julkisen kautta. Ja minun sitten se aika paljon on turhauttanut esimerkiksi Joensuuhunkin, niin kun soitat, että olisi tämmöinen tilanne, voisi tarvita uutta proteesiä, niin saattaa olla, että 3 kuukauden päähän saat ensinnäkin sille lääkärille ajan. Niin se oli vähän sitten semmoista, että no ei sitten jaksa oikein niin herkästi lähteä anomaan mitään uutta. Ja sitten kun se proteesi vähän huonosti istuu, niin ongelmia voi tulla ja tossa on tuo lopputulos. En tiedä kuka siinä sitten voittaa ja säästää yhtään mitään, että ei se ihan halvaksi tainnut ne leikkaukset ja vakuutusyhtiöllekään tulla. Ja lopputulos kuitenkin, että proteesit piti uusia. Ja voi olla, että niitä sen leikkauksen jälkeen joutuu sitten uusimaan vielä useampaan kertaan ennen kuin ne saa taas istumaan. Mutta tämmönen on nykymeininki. Kuuma meinaa tulla tuossa takaedessä. Sen verran se huokaa lämpöä, naamat punottaa. Mutta mä nyt ajattelin, että me vähän esittelen vielä näitä arpia, mitä tästä taistelusta on jäänyt. Fyysisiä arpia. On tästä terveestä jalasta. Katsotaan. Tässä näkyy tämä. Se on aika ylhäältä tänne asti halkastu, mistä sitä lihasta otettiin. Ja tässä on sitten nämä, mistä sitä ihon siirrettä otettiin. Sillä juustohöylällä vetelivät tosta ja sitten on tältä sivulta. Näkyykö se missä valossa? No, kuitenkin. Siinä on ne. Sitten on seuraavana tää kylki, mikä on revitty auki. En tiedä. No. Eli tossa. Aika lailla tuosta menee ja tänne kainaloon se melkein jatkuu. Tästä niinku sellainen, niin ne sanoo karkeasti, että puolikkaan A4 kokoinen pala nahkaa ja lihasta lähti. Tuosta vieläkin niin kylkiluut tuntuu vähän läpi, kun siitä lihasta puuttuu. Mutta se oli tosiaan nyt sitten tuo arpi. Ja tuohon sitä ei sitten enää saatu tietysti takaisin laitettuun, kun se kuoli jo rupesi menemään. Niin se jäi niille sijoilleen. Ei ole vaikuttanut hirveästi. Ehkä alussa tuntui vähän sellainen käden nostaminen, että pikkasen siitä niin kuin voima oli heikompi, mutta en nyt ole sitä niin kuin käytännössä huomannut. Ei ole aiheuttanut mitään suuria ongelmia. Mutta sen verran nyt vielä näihin juttuihin ja ajatuksiin, että sitä niin kuin tuli kyllä siellä sairaalassa mietitty, että miten ihminen voi olla näin tyhmä, että työntää jalkansa tollaseen ja näin, mutta meillä oli siihen aikaan muutamaa kuukautta aikaisemmin sattunut ihan tässä perhepiirissäni aika vakava tragedia ja se oli sellaista aika sumussa elämisen aikaa ja voi olla, että luulenkin, että niinku varmaan osakseen vaikutti nyt sit sekin siihen, että se ei välttämättä se ajatus ollut ihan siinä tekemisessä silloin.
että en muista, niin kuin, että olisin koskaan jalalla mennyt linkoa aukaisemaan. Ainahan sitä joku karahka on tullut otettua. Se oli varmaan ensimmäinen ja viimeinen kerta sitten, kun niin tuli tehtyä. Ja kyllä niin kuin, sitä jossain vaiheessa sanoinkin, että jos olisi mahdollista, niin ihmishenkiä saada takaisin, niin olisin kyllä valmis vaikka toisenkin jalaa itseltäni antamaan, mutta ne on sellaisia juttuja, että ne jättää kyllä ikuiset arvet sitten. Mutta sen verran myös siitä, että on niin kuin alle kouluikäisestä on traktoriratissa ollut, että kyllä me niin kuin niiden kanssa on tottunut touhuumaan, että en itse niin kuin nähnyt nyt sitä ihan kokemattomuuttakaan siinä sitten syynä. Ja onhan noita sattunut, enemmänhän noita taitaa sattua melkein, kenellä eniten kokemusta on, niin vakaviakin juttuja on sattunut ja tapaturmia. Mutta minulla nyt oli sitten semmoinen onni onnettomuudessa, että henki säilyi. Ja sitä niin kuin on miettinyt, että eihän se tarvii välttämättä olla se ajatuskatkos niin kuin iso. Virhe ei tarvii välttämättä olla niin kuin sinällään iso, mutta seuraukset saattaa olla aika vakavat, että virheitähän sattuu kaikille. Kaikille kyllä, mutta joskus ne seuraukset on sitten tällaisia. Mutta minä en ole murehtinut sitä asiaa oikeastaan sitten niin kuin sen kummemmin, että tästä on tullut kyllä osa minun elämää ja minä on niin kuin tosi paljon on saanut tämän proteesinkin kautta, että on niin kuin, minä on tosi hienoja tyyppejä tavannut ja muun muassa niin kuin yksi hienoimpia kokemuksia oli varmaan sitten urheilupuolella. Kävin sen tapaturman jälkeen, niin kuin jatkoin urheiluharrastamista ja aika nopeasti sitten kiilivahiihon pariinkin päädyin ja sitten tuolla niin kuin vammaishiihon puolella tuli kilpailtua ja aika tosissaan treenattuunkin ja päättyi sitten Sotsin paralympialaisiin oikeastaan minun kilivahiihtoura, että se oli niin kuin aika hieno asia, kun pääsi sinne edustamaan Suomea. Mutta se oikeastaan sitten sen jälkeen hiipui se kilivahiihon homma, että meillä alkoi tässä sitten vähän suunnitelmat, että miten käydään tätä kotitilaa jatkamaan, että on pienet pellot ja tosiaan mulla on isä kuollut jo 2005, niin jotain piti vähän miettiä, että mitä käydään tekemään. Ja lähdettiin sitten siihen marjanviljelyyn ja se alkoi kyllä viedä sitten sen verran energiaa ja aikaa, että ei siinä niin kuin enää pystynyt täyspäiväisesti kilivahiihtoa harrastamaan ja kyllä se niin kova rasitus jo sitten töistä pelkästään on tuolle jalalle, että ei enää pystynyt oikein niin kuin lisää rasitusta siihen urheilusta ottamaan. Mutta minä nyt vielä sen verran tähän tubettamishommaan, kun jonkun aikaa on itseä kiinnostanut, että voisiko sitä itsekin käydä kuvailemaan jotain videoita ja vähän niin kuin tuo editoiminenkin kiinnostaa kuitenkin. Ja sitten kun minulla on ollut aika paljon mielessä se, miten muistan itse olin sairaalassa, niin me jo silloin mietin paljon sitä ja yritin netistä löytää tietoa, että mitä voit niin kuin proteesin kanssa tehdä ja miten sen kanssa voit elää ja mitä niin kuin kaikkea pystyt touhuumaan. Ja kyllä niin kuin, urheilusta löytyi aika paljon kaikkea ja etenkin ulkomaalaiset oli tehnyt paljon videoita ja näin, mutta sitten ei en silleen itse löytänyt tämmöistä niin kuin ihan normaalista elämästä ja just esimerkiksi näistä maatalousaskareista ja metsätöistä ja tämmöistä, pystyykö tällaista miten hyvin tekemään, miten hyvin pystyt ajamaan traktorit ja koneet ja näin, niin minä ajattelin, että ehkä voin sitten samalla tehdä palveluksen myös, jos joku on samassa tilanteessa itse että sattuu joku tollainen tapaturma, niin ainakin voin sitten vähän
tietoutta levittää tässä kanssa, että mitä tämän kanssa pystyy tekemään. Niin toivottavasti on jollekin siitäkin apuja. Ja mä nyt on sen verran tässä pieneen ikää, täytän tänä vuonna 35. Kerennyt kuitenkin, niin kuin voisi nyt sanoa ihan oikeasti, että tämä on varmaan jonkunlaista sitten ihan oikeastikin elämänkoulua ollut, mutta on niin kuin sen verran elämä koolinut, että en niin kuin ihan hirveästi enää välitä, mitä muut ajattelee, etenkin jos joku nyt on niin kuin jotain kriittistä mieltä minun tekemisistä tai muuta niin ei minun silleen hetkauta se, että saahan täällä jokainen olla mitä mieltä haluaa. Tosi kiva on tietenkin saada aina positiivista palautetta, että kyllähän se motivoi ja piristää. No joo, aika pitkä video nyt tuli. Aika paljon olisin halunnut vielä varmaan kertoa ja tulee nyt sitten varmaan myöhemmin mieleen, että ei vitsi, olisi pitänyt sitäkin ja tätäkin sanoa. Mutta ehkä näillä minun videoilla nyt sitten vielä tulee kaikenlaista ja näiden muiden videoiden yhteyksissä, että minä nyt höpöttelen aina kaikenlaista. Oikeastaan loppuun nyt haluaisin sitten vielä, vaikka aikaa onkin kulunut, niin edelleen kertoo, että on tosi kiitollinen kaikille pelastushenkilökunnalle ja hoitohenkilökunnalle, lääkäreille ja muille ihan niin kuin Töölö-sairaalasta Kitteen terveyskeskukseen ja kaikille siltä väliltä. Ja tietenkin näille proteesiteknikoille, joita on tässä matkan varrella muutamia ollut rakentelemassa näitä proteeseja, että minulla on niin kuin sattunut kyllä tosi hyviä ammattitaitoisia tyyppejä tähän hommaan, että ei ole siitä niin kuin tarvinnut valittaa, että siltä puolelta ei ole jäänyt kyllä kiinni. Ja tietysti tosi iso kiitos kaikille lähipiirille, jotka nyt on ollut silloin tukena, kun se sattui se tapaturma ja senkin jälkeen tietysti nyt sitten koko matkan. Ja tässä on tullut uusia ihmisiä mukaan ja kaikkien kanssa nyt en tietysti välttämättä ole sitten enää niin paljon ollut tekemisissä, mutta olen silti tosi kiitollinen kaikesta tuesta, mitä on ja avusta, mitä on matkan varrella saanut. Mutta oikeastaan nyt tämä varmaan alkaa olla tässä. Jos nyt ajatuksia herätti, niin pistäkee, tai kysymyksiä, niin pistäkää ihmeessä kommentteihin. Ja jos tykkäsit videosta, niin pistähän peukkua pystyyn ja pistäkää nyt ihmeessä sitä kanavaakin tilaukseen. Nyt tiedätte vähän paremmin, että mikä mies tämä yksijalkainen maanviljelijä tuolla oikein on, joka pomppii pitkin peltoja ja mehtiä. Mutta mennäänhän näillä. Lisää videoa sitten tulossa taas, kun vaan kerkeä kuvailemaan. Palataan taas. Ei kun morjes.